Ja näin käynnistyi syksyn ensimmäinen One Way-lähetys täältä Kaisaniemestä, aivan Helsingin sydämestä. Tässä toimintakeskuksessamme alakerrassa on kahvila ja kirjakauppa ja täällä yläkerrassa TV-studio, editointitilat ja toimistotiloja. Tervetuloa tutustumaan. Osoitteemme on Kaisaniemen katu 10. Kesäuusintojen aika on tällä erää ohi ja tänään jatkamme aivan uusin aihein. Tämän kerran aihe onkin tärkeä ja ajankohtainen, nimittäin mitä Raamattu sanoo paatumuksesta. Miksi se on niin vaarallista ja mitä Jeesus puhui opetuslapsilleen siitä? Aiheesta opettaa Tapani Suonto. Luen Markuksen evankeliumin 6. luvusta jakeesta 48 eteenpäin. Jeesus tuli heidän luokseen kävellen järven päällä ja aikoi kulkea ohitse. Mutta nähdessään hänen kävelevän veden päällä, he luulivat häntä aaveeksi ja rupesivat huutamaan, sillä kaikki näkivät hänet ja peljästyivät. Mutta heti hän puhutteli heitä ja sanoi, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Ja hän astui venheeseen heidän tykönsä ja tuuli asettui. Niin he hämmästyivät ylen suuresti sydämessään, sillä he eivät olleet noista leivistäkään päässeet ymmärrykseen, vaan heidän sydämensä oli paatunut. Miksi Jeesus aikoi kulkea ohitse? Oliko Jeesuksella niin kiire, vai oliko soutaminen Jeesuksen mielestä niin tylsää? Mä uskon, että Jeesus toimi jälleen yllättävällä tavalla koetellakseen opetuslastensa sydäntä. Oliko heidän sydämensä ymmärtänyt ja sisäistänyt kaiken sen, mitä Jeesus oli heille opettanut vai ei? Nyt tuo koetus paljasti opetuslasten sydämen tilan. Ja mitä Raamattu sanoo heidän sydämensä oli paatunut. Mitä tuo paatuminen opetuslasten kohdalla sitten merkitsi? Sen täytyy olla hyvin tärkeä asia, sillä Jeesus puhui usein paatumisesta ja varoitti paatumisesta opetuslapsia. Hän ei siis puhunut paatumisesta fariseuksille ja epäuskoisille maailmalle, vaan hän puhui siitä omille opetuslapsilleen, jotka sydämestään seurasivat Jeesusta. Heitä hän varoitti paatumisesta. Siksi, ystävät, meidänkin on hyvä tietää, mitä tuo paatuminen tarkoittaa. Mitä Jeesus tarkoitti, kun hän opetuslapsilleen siitä puhui. Ensinnäkin sana paatua merkitsee olla luja, olla kova, kovettaa sydämensä, turruttaa sydämensä. Moni kuvittelee, että perkele paaduttaa tai tämä paha maailma paaduttaa ihmisiä, mutta Raamattu sanoo, että Herra paaduttaa. Ja Herra sanoi Moosekselle, katso, että teet Faaraon edessä kaikki ne ihmeet, jotka minä olen pannut sinun käteesi, mutta minä paadutan hänen sydämensä, että hän ei päästä kansaa. Nyt Mooses teki suuria tunnustekoja ja ihmeitä, mutta Faarao ei kuullut Pyhän Hengen ääntä. Ja niin tapahtui, että hän kovetti sydämensä ja hän paattui. Mutta tietäjät tekivät samoin taijoillansa ja Faaraon sydän paattui. Eikä hän kuullut heitä niin kuin Herra oli sanonutkin. Raamattu sanoo myös, että
ihminen paaduttaa, ei vain Herra paaduta, vaan ihminen paaduttaa itsensä. Onnellinen se ihminen, joka aina on aralla tunnolla, mutta joka sydämensä paaduttaa, se onnettomuuteen lankeaa. Hebrealaiskirjassa sanotaan, että älkää paaduttako sydäntänne, siis meille, sinulle ja minulle. Älkää, rakkaani, paaduttako sydäntänne. No vaikka Raamattu sanoo selvästi, että Jumala myös paaduttaa, niin ihminen on kuitenkin loppujen lopuksi aina itse vastuussa sydämensä paatumisesta. Jumala paaduttaa sen, joka kovettaa sydämensä, eikä kuule hänen ääntänsä. Faaraon kohdalla Jumala näki jo etukäteen, että Faaraon sydän oli liian kova kuulakseen Jumalan ääntä. Ja siksi kaikki se hyvä, jota Jumala antoi, että Jumala puhui Faaraon pelastumiseksi, koitui vain Faaraon paatumiseksi. Jumala tiesi sen etukäteen ja siksi Jumala sanoi suoraan, että Jumala paaduttaa Faaraon sydämen. Mutta huomatkaa, tätä onnettomuutta Jumala kuitenkin käytti keinona kansansa kasvattamiseksi. Ja hän osoitti voimansa ja väkevyytensä kaiken perkeleen vastustuksenkin keskellä. Faaraon paatunut sydänkin palveli Jumalan tarkoitusperiä. Jumala on niin suuri, että hän käyttää paatumistakin omien suunnitelmiensa läpiviemiseen. Raamattu sanookin, että näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka meitä kaikkia on rakastanut. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa. Ja on myös hyvä muistaa ja ymmärtää, että Jumala ei koskaan paaduta ketään saattaakseen hänet kadotukseen. Jumalan tahto, pohjimainen tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat. Ei Jumalan tahto ole, että yksikään ihminen joutuu helvettiin. Helvettiä ei ole tehty ihmisiä, vaan saatanan enkeleitä varten. Ja on suuri onnettomuus, että ihmisiäkin sinne joutuu. Jos ihminen on kovettanut sydämensä, eikä avaa sitä Jumalan puhutellessa häntä, Jumalan puhe koituu hänen kohdallaan yhä kovemmaksi paatuneisuudeksi. Tällaisen ihmisen on kovetettava sydäntään sitä enemmän, mitä Jumala puhuu. Ja niin hän kulkee yhä syvemmälle pimeyteen. Paatumukseen liittyy aina myös petos. Kehottakaa toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei teistä kukaan synnin pettämänä paatuisi. Aina kun ihminen tekee syntiä, hän samalla siis kovettaa sydäntään. Jatkuva synnissä eläminen on siksi vaarallista. Paatunut sydän sokeutuu lopulta ja joutuu kokonaan perkeleen pettämäksi. Ja on niin, että paatuneelle mustakin voi muuttua valkoiseksi. Mä joudun aina välillä kohtaamaan työssäni paatuneita ja katkeroituneita ihmisiä, jotka jossain elämänsä vaiheessa on luopuneet Kristuksesta. Ja monien sydämessä kaikki se kaunis, mitä he on kerran omistaneet Kristuksessa, niin on muuttunut iljettäväksi ja kristillinen seurakunta on muuttunut heidän silmissään ihan suorastaan pahuuden ja itsekkyyden tyyssijaksi, jota he vihaa ja karttaa kaikin keinoin. He luulee näkevänsä totuuden, mutta todellisuudessa he on niin paatuneita, että he on täysin perkeleen pettämiä. Synti on sokaissut heidän silmänsä ja he ei näe totuutta ja todellisuutta, vaan hyvin valheellisen maailman. Ja vain parannuksen kautta tällainen ihminen voi vapautua valheesta ja tästä sokeudesta. Siksi sanon, että aina kun havaitset elämässäsi syntiä, tunnusta se Jumalalle ja luovu siitä. Silloin Pyhä Henki saa valaista sun tiesi. Ole altis kuulemaan Jumalan ääntä ja taipumaan Jumalan tahtoon.
ja silloin sydämesi ei pääse kovettumaan ja silmäsi sokeutumaan. On tärkeää olla aina avoin Pyhän Hengen äänelle. Puhuu hän mitä tahansa meille. Jumalan sana on myös tärkeä tekijä meille paatumiseen taipuvaisille ihmisille. Me ollaan kaikki taipuvaisia paatumaan. Jumalan sana varjelee meidän sydäntämme. Mutta on tärkeää muistaa, että Jumalan sana myös paaduttaa, jos me ei suostuta kuuntelemaan ja ottamaan vastaan sitä sanaa. Sillä Raamattu sanoo, että Jumalan sana ei koskaan tyhjänä palaa, ei koskaan. Joko se saa aikaan sen, mitä Jumala tahtoo, tai sitten se saa aikaan paatumisen. Mutta se ei palaa koskaan tyhjänä. Jumalan sana on kuin auringon lämpö, joka saa saven kovettumaan, mutta vahan sulamaan. Me joko kovettutamme sydämemme, tai sitten me pehmenemme sanan äärellä. Me tullaan joko yhä sokeammiksi tai entistä taipuvaisemmiksi Jumalan tahtoon ja entistä herkemmiksi kuulemaan hänen ääntänsä. Siis Jumalan sana joko aina siunaa tai paaduttaa. Faaraon kohdalla sana koitui paatumukseksi, mutta senkin Jumala näki jo etukäteen ja ilmoitti sen. Vakavaksi tämän asian tekee se, että Jumala voi myös jouduttaa paatumista toimimalla tahtonsa mukaan. Jeesuksen tulo paadutti suuren joukon juutalaisia, sillä paatunut on tämän kansan sydän ja korvillaan he työläästi kuulevat. Silmänsä he ovat tunnistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivät he kääntyisi, etten minä heitä parantaisi. Paatumus lopulta johti siihen, että uskonnolliset johtajat täydellisessä paatumuksessaan ja sokeudessaan saattoi Jeesuksen ristiin naulittavaksi. Heidän johdollaan kansa valitsi Messiaan sijasta murhaajan, ja kaiken tämän takana oli kuitenkin Jumalan suuri aivoitus. Ristin kärsimyksen kautta Jeesus suoritti lunastuksen ja sovituksen. Jesaiaelle Jumala joutui sanomaan samat sanat kerran satoja vuosia aikaisemmin. Paaduta tämän kansan sydän, koveta sen korvat, sokaise sen silmät, ettei se näkisi silmillään. Sellaista on Jumalan sana kaikessa väkevyydessään. Ja se, että kun Jumala rakkaudessaan ja armossaan ilmestyy ihmisten keskellä. Raamattu sanoo myös, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Kun ihminen on täysin paaduttanut sydämensä, ei Jumalan sanakaan enää tavoita häntä. Siksi on tärkeää, että ihminen etsii Jumalaa silloin, kun hän voi Jumalan löytää. On paljon sellaista paatunutta maailmaa meidän ympärillämme. He ovat niin paatuneita ja kovettuneita, että Jumalan sanakaan ei tavoita. Mutta ystävät, esirukouksen kautta Jumala voi vielä armahtaa ja kovimmankin sydämen murtaa. Jeesuksen tulo ja Jeesuksen vaikutus maan päällä pani alulle eräänlaisen eskatologisen paatumuskehityksen. Se oli ennustettu jo profeettojen kautta ja se jatkuu tänä päivänä edelleen. Paatuminen syvenee tässä maailmassa yhä edelleen ja Jumalan sanan vihaaminen ja vastustaminen lisääntyy. Ja Raamattu sanoo tuosta paatumisen prosessista, että lopulta se johtaa siihen, että tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Sekin tapahtuu Jumalan sanan vaikutuksesta. Paatuminen menee niin syvälle ja tulee niin totaaliseksi ihmissuvun keskellä, että kukaan ei enää julista evankeliumia.
Ja tätä kehitystä me ollaan saatu katsella omin silmin viime vuosina täällä Suomessa erityisesti. Viimeinen 10 vuotta Suomen kansa on luopunut Raamatun totuuksista ja viha kristittyjä kohtaan on kasvanut yhä suuremmaksi, niin kuin olette nähneet. Ja mitä enemmän me julistetaan evankeliumia tämän maailman keskellä, sitä enemmän meitä vihataan. Meitä kutsutaan jo äärikristityiksi, aivan uusia termejä syntyy. Me ollaan fundamentalisteja. Me ollaan pahoja ja vaarallisia monien mielestä, siksi että me uskomme Kristukseen. Ja tämä paatumus johtaa lopulta siihen, että kukaan ei voi työtä tehdä. Ja se prosessi ei ole vain Suomessa, vaan se on kaikkialla maailmassa. Jeesus sanoi tuosta päivästä, että iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän vapautuksenne päivä on lähellä. Muistakaa, ystävät, tämä. Me emme katsele tätä maailmaa ja sen kehitystä pohtien sitä, mitä me odotamme, vaan ketä me odotamme. Viha Raamattu uskollisia kristittyjä kohtaan kertoo siitä, että aika on lähellä. Hääpöytää, ystävät, valmistellaan jo, ja pian pasuuna soi. Tämän maailman paatumus on ajan merkki, joka kertoo meille, mitä pian tapahtuu, kuka pian saapuu. No mikä paadutti sitten opetuslapset, kun Jeesus joutui heitä varoittamaan? Kun opetuslapset näki Jeesuksen kävelevän veden päällä, he pelästyi suuresti. Ja siihen Jeesus sanoi, että miksi teidän sydämenne on paatunut. Nyt opetuslapset oli käyneet maailman parhaan raamattukoulun. Pyhä Henki oli puhunut heille voimallisesti ja he oli saaneet nähdä valtavia ihmeitä. Jumala oli Jeesuksen sanojen ja tekojen kautta puhunut heille tavalla, jota kukaan toinen ei ollut koskaan sitä ennen kuullut. Eikä ehkä sen jälkeenkään, sellaisella väkevyydellä ja voimalla. Ja sitten Jeesus oli juuri tehnyt valtavan ruokkimisihmeen, ja nyt hän kävelee vettä pitkin. Ei ihan pikkuasioita, mitä he oli kohdanneet ja nähneet. Opetuslapset oli siis saaneet omin silmin katsella Jumalan todellisuutta ja hänen valtaansa ja voimaansa, mutta he eivät olleet ottaneet vastaan tuota viestiä. Vähän myöhemmin Jeesus opettaa opetuslapsiaan ja huomaa heidän kesken kaiken pohtivan sitä, että heillä ei ole leipää mukana. Ja Jeesus sanoo, mitä puhutte siitä, että teillä ei ole leipää, ettekö vielä käsitä, ettekä ymmärrä, onko teidän sydämenne paatunut? Ystävät, meidän on tänäänkin luonnollisina ihmisinä vaikeata ottaa vastaan Jumalan sanaa sydämeemme. Raamatun sana jää kyllä meidän päähämme. Me saatamme muistaa sitä ulkoa, mutta se ei saavuta meidän sydäntämme. Siitä ei tule todellisuutta meille. Pyhän Hengen päämääränä on avata meidän sydämemme silmät näkemään Jumalan todellisuus ja saada meidät uskon kautta omistamaan se kaiken arjen keskellä. Hän haluaa meidän sisäistävän sen, että Jeesus elää, Jeesus on ylösnoussut. Ei vain tietävän sen jonkunlaisena uskonnollisena totuutena, vaan sisäistävän sen. Hän on noussut ylös kuolleista ja hän hallitsee tänään Isän oikealla puolella. Hän on Herra, jolle mikään ei ole mahdotonta. Paavali kirjoittaa korintolaisille, me jotka emme katsele näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät iänkaikkisia.
Meidän täytyy määrätietoisesti sulkea sydämemme maailman epäuskon ääniltä ja ottaa vastaan sydämemme Jumalan sana. Tänäänkin meidän keskellämme vaikuttaa, ystävät, elävä Jumala, joka puhuu. Joka päivä hän puhuu meille sanansa kautta. Ja tämä maailma, se on sulkenut sydämensä Pyhän Hengen ääneltä. Se on tapahtunut niin perusteellisesti, että jos me pyritään puhumaan ihmisille, he ei tule meitä kuuntelemaan. Jos me kirjoitetaan kirjoja, he ei lue niitä kirjoja. Jos me lauletaan lauluja Kristuksesta, he ei kuuntele niitä lauluja. He on kääntäneet selkänsä Jumalalle hyvin määrätietoisesti ja päättäväisesti, ja ikävä kyllä heidän todellisuutensa muovaa tätä yhteiskuntaa ja tämän maailman ajattelua ja arvoja. Mutta nyt meidän tulisi olla toisenlaisia. Meidän tulee olla nopeita kuulemaan Jumalaa, nopeita uskomaan ja toimimaan kuulemamme mukaan, sillä hänen sanoissaan on elämä. Meidän tulee olla toisenlaisia kuin tämä maailma, päinvastaisia. Eräs pastori sanoi kerran, että jos Jeesus nyt eläisi, niin kaikki olisi hyvin. Mutta Jeesushan elää, ja silloinhan kaikki on hyvin. Ikävä kyllä, me ollaan usein niin paatuneita, että me saatetaan elää niin kuin Jeesus olisi kuollut Jumala, eikä ylösnoussut. Ja niin me ollaan pientenkin myrskyjen keskellä paniikissa. Me ei muisteta, että Jeesus on ylösnoussut. Me ei muisteta, että hän on sanonut, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Se on täysin kadonnut meidän mielestämme. Me eletään aivan eri todellisuudessa, jossa ei olekaan enää ylösnoussutta kaikki valtiasta Jeesusta Kristusta. Meillä on myös suuri taipumus sulkea silmämme Jumalan todellisuudelta ja kiinnittää katsemme vain ajallisiin tarpeisiin ja tähän ajalliseen maailmaan ja sen murheisiin. Moni tulee alttarille pyytäen esirukousta, että Jumala antaisi uuden asunnon ja uuden auton ja antaisi vaimon tai miehen tai työpaikan. Meillä on monenlaisia tarpeita, eikä se ole väärin, että me niitä rukoillaan. Mutta joskus kun kysyn ihmisiltä, että oletko uskossa, onko sulla todella rauha sydämessä, niin ihminen saattaa sanoa, että no, en mä ihan varma ole. Mutta kun mä tarttisin työpaikan, tai mä tarttisin paremman asunnon. Tällaiset ihmiset voi kiertää kymmeniä kokouksia saadakseen lahjan, mutta he eivät ota vastaan lahjan antajaa ja sitä elämää, jota Jeesus tarjoaa. Ja tiedätkö, kun Jeesus antaa elämän ja ihminen löytää sen elämän, niin voikin käydä niin, että hän antaa sen asuntonsa pois. Hän antaa rahansa pois. Hän on valmis luopumaan ystävistään, jopa perheestään ja lähtemään kaiken kurjuuden ja kärsimyksen keskelle vain siksi, että Jeesus on antanut elämän. Ja se on niin valtava, että sitä elämästä täytyy kertoa koko maailmalle. Sellainen ihminen ei ole paatunut ihminen, vaan hän sydämessään on elämä, jonka Jeesus Kristus on saanut antaa. Mä kuulen usein ihmisen sanovan, että Jumala ei puhu minulle. Miten se Jumala sinulle puhuu, kun se ei puhu koskaan minulle? Ehkä Jumala ei puhu sitä, mitä ihminen haluaisi kuulla. Ole altis kuulemaan, mitä Jumala haluaa sanoa. Ja saat kuulla lisää ja löydät vastauksen elämäsi kysymyksiin. Monille uskovaisillekin Jeesus on vain lahjojen antaja, ei itse tuo lahja.
Monelle Jeesus on esimerkiksi pelkkä ensiapu sairauteen. Me saadetaan kiertää ympäri maailmaa saadaksemme vain ensiapua meidän kolotukseemme ja vaivoihimme. Stanley Jones on sanonut, että evankeliumin pääpaino ei ole ruumiin parantumisessa. Jos parantaminen tehdään keskeiseksi, ihminen itse on keskuksena ja Jumala palvelee ihmistä pitämällä hänet terveenä. Jumalan tulee olla keskipiste. Ja meidän Jumalan palvelijoita ollaan me sitten terveitä ja sairaita. Aina kun me asetetaan ihmisen tarpeet keskipisteeksi, me mennään harhaan. Ja tämän päivän evankeliumissa, mitä julistetaan maailmalla, siinä on hyvin usein ihminen keskipisteenä. Ihmisen tarpeet, ihmisen ongelmat. Ja tiedätkö, sellainen vie ihmisen harhaan. Sellainen voi paaduttaa ihmisen. Jumalan ei tule olla meidän palvelijamme, joka juoksee puolestamme aina kun meillä on joku hätä. Meidän tulee olla Jumalan palvelijat, jotka ollaan koko sydämestämme, sielustamme ja mielestämme ja voimastamme antautuneita hänelle. Ja rakastetaan Jumalaa. Tämä Tapani Suonnon opetus paatumuksesta jatkuu ensi maanantaina. Silloin hän käsittelee erityisesti sitä, minkä tähden Jeesus varoitti omia opetuslapsiaan paatumuksesta ja miten paatumus näkyy tämän ajan maailmassa. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi ja nähdään silloin ensi maanantaina. Wow.